Tämän huu. Tää on tää. Tää on miks aika harvinainen kartta. Miks oli ihan alhaalla? En mä tiedä. Tuntuu. Siis koska Dice ei osaa tehdä vieläkään karttoja. No hei, tässä ei se, että pelkkä on avoin helmetti koko kartta. Jos tois nelonen, taisi vaan litteen tää kartta. Jep, mä olin pääsuunnittelija. Ihan vitun alhaalla tota aurinko. Joo. Ja sit olis taloja, olis niitä samoja taloja. Se yksi sama vitun talon modeli kaikessa kartassa. Varmaan tää oikeet puolta mennään sitten kuolemaan. Joo. Let's commit war crimes. We have taken objective Edward. They're not war crimes if war crimes are not invented yet. Ai! Tapputtu pahvuodilla. Ah, dunk. Näköjään lagaan ihan vitusti, koska kaikki teleporttaa. Nyt tää alkaa mun netistä oikein. Pingin 20. Joo, ihan syystäkin. Sen arvoa. Minä olen maksanut tästä. Tää kai ihan... Oho. Tää on niinku sähköauton latauspistokkeet, hyvät netit ja hyvät ilmastoin. Hyviä taloja periaatteessa, kunnan vuokras on myös. Halpa vuokra, kun sijainti on niin paska. Kiitos kunta. Oot sä kertonut Tonille ja sun vipaa vastaan naapurista? Aa, en mä oon näyttänyt jo totta. Mulla oli joku, ketä sai epilepsimon kohtauksen. Tai oli huumeessa tossa. Mulla on video siitä. Se oli aika hauska. Tanssi. Tässä oli yhtäkään tappoa. Joku se on mun auto edessä. Mistä hitosta se räiski? Oh my god. Oh my god. Mua ammuttiin päähän. Mun pää kolahti. Kiitos. Anna tilalle päällä. On oh, no, tuo tankki. Mitä vittu? Joku vaan juoksi sinne pistolin kai räiskii kai nyt sen. Täällä on jotain ihme. LMG Mega Pro Sofeja. Mäkin oisin LMG. Tulos vaan tulos. Mä menen kyykkyyn, kun painan hyppynäppäin. Ei se oo minä! Yes. Ja en osunut tarpeeksi. Niin onks tonne sisälle bunkkeriin? Siis herra jumala, ton D-läkin on porukkaa. Mekka Kalle. Mulla on hätä puhuta. Oo, tulee emme paita päällä. Okei, ei ainakaan sinne, kun saan puolella. Ai saapu sit vähän oikeemmin. Sit on ihan hyppi siihen. Vajatkaa mua! Oh my god, mä en saanut elytettyä sitä, kun sä tulit eteen, kiitos. Se on tankki D-llä. Niin on. So it would seem. We have taken objective Duff. Mä ammusta mortarin. Joo. Joku voi spottaa sen tankin, on se tossa. Tuo se tankin. On tää vittu taas. Tää alkaa taas niinku niin. 10/10. Joo, mitä mä tuun ihan just nyt. Siis oh my god. Ei vittu. Ei niin
kun tää on taas tällainen vitun päivä näköjään. Oi jumalauta, vittu juokse. We have taken objective Charlie. Tuolla B:llä on kivasti porukkaa. Uhu! Hei, mitä kävi? Tankki. Tankki. Für dich, Kamerad. Erste Hilfe. Te hevonen on ottanut joku yli 60 hittiä. Hei, tsu tsu. Kuole nyt. Haluatko spottaa sen? Se kuoli nähtävästi. Ei just suoja sulle kuin minä. Sais kaukana. Päästiin A:lle. Tää on taas niin ärsyttävää, kun pitää olla niin spesifiä. Hei, kippu sen sänkyy nyt siitä. Oh my god. Braucht jemand erste Hilfe? Pitää taas saada headshot killejä tällä yhdellä spesifillä aseella. Hei, mene nyt se sänky, mä en kuule. Oh my god, sieltä tulee ihan sikan porukkaa heille. Okei. Okay. Jopa joo. Eiks meillä oo mitään muut peliä kuin Battlefield ja Red Hornet? Järke. Juhan taas. Mä en jaksa sitä, se on mun silmät kuolee sinne. Niitä... Zombeja pitää siellä ampua. Pam pam. No sit tääkin on melkein sama kuin vittu zombina menis ihan oikeesti. Tää on niin raivostuttavaa kyllä. Et oo vittu tosissas. We have taken objective Duff. Me just näin se äijä, joka makas siinä. Ja sit joku... Kirja kukka tulee ja... Me ei nää mua. Joo, ja se, että siis... Ei, niinku en mä jaksa ihan oikeesti. Mä en jaksa edes kertoa taas. Mä en pelaa minikokoa. Siis vittu mieluummin ihan oikeesti, vaikka ne... En nää mua. No okei, okay, ei se yksi minikolfi, mitä me silloin pelattiin, se oli kyllä oikeesti ihan liian vammanen. Sitä ei kyllä... Ei. Olispa se A-peli. Ketä on hätänä? Täällä on vihollinen. Ei oo enää. Sillä ovan! Nosta! Toni! Oh my god! Tappanu ku yhden tyypin on kauhees. Tell me about it, Toni. Onks boss nippu? Aika paljon... 20 levelisiä täällä. Erste Hilfe, nimm schon! Joni on tuolla toisen puolella kannalta hengissä. Wir müssen das Ziel um jeden Preis halten. Tuo tästä aseesta ero, ei puuttunut hirveesti tappoja näin tästä kolmasta tapusta. Hier, Erste Hilfe! Kuole! Ei tietenkään kuole.
Mun pitäis vaan taas päästä vittu saamaan jotain vitu headshotteja tällä vitu vammaisella. Mistä? Sieltä edestäpäin, itse spawnilta päin. Tai siis ei spawnilta päin, vaan sinne niinku pidemmälle siinä pointin, jos mulla oltiin eteenpäin. Talon on nyt. En mä nää niin vittu mitään. Oh my god, mä sain vittu liikkuvaa maaliin headshotin. Ja vittu vielä tällä saatanan sniperillakin. Varmaan! Siin on vittu ihan... Missä? Siis niin avoimella vittu äijä vaan. Mä vaan oon täs kyykys, ei kukaan mua nää. Ja sit se tietää koko ajan mistä mä oon tulossa. Mitä vittua? Ei ihan, mä pistän itteni muutelle, mä en jaksa. Oh my god, missä se oot? Ei saa vittua. Otan ne B-nä nyt täältä oikealta. Mä ainakin B-nä. Vaikka koko ajan lopus tuota... tästä hemmetin aseesta. Varmaan vaan mun joku random shot ja mun sun tyyppi päähän jonnekin tonne huitsiin. Silleen okei. Okay. Ah, varmaan sä osuit. Ei oo. Oh my god, miksi ketään tuu sinne B:lle? En pääs täältä. Vittu kuutte arpait. We have lost objective butter. Oh my god, ei näin. Juoks sä tänne vaan sit meiltä? Tarvis paipoli, missä nyt on. Missä se on? No nyt tapetaan tänne. Tai tosi hyvä paikka tulla. Varma, miksi mä tulin sinne? Se on enemmän sinne oikea sinne. Mä olin enää. No, mä en enää tiennyt sitä. Tää ampuu tosi nopeesti tää Port Driver. Tappu mut heti kun mä tulin kattoo siitä. Halfway there. We have the upper hand. Suojaa. Jalka. Nyt tätä pitkin täällä. Tänne laittaa ne paipuneen vähän väliä. Ampuu sit mua. Päästi taas tosi hyvin läpi, koska onko meidän pataljoona täällä? Joo, joukkue kylläkin puskee. Voi huu, höyjäkkää.
Miettikin sun tempot menettää suoraan eteenpäin maalle. Tässä on ne paipodipaikkoja taas. Tää on vihollis hevonen hei. Oo, nois. Mäkään tajunnut. Mä tyksynkin ratsasti sit meidän päältä, niin mä en tekin että se ei ole vihollis. Taas hevonen, ihan kuollu. Varmaan se oli tyyppi, kun me oma puhut jollain, tai siis heitti kirveä sen iskoon. Holy shit. Mä oon kuollut. Toi taas. Tankki. Er selfe, greif zu, man! Nipu sieltä. Sieltä. Joo, mä tiedän missä mä näen sitä. Kuolla. Eihän osu siihen, mikä sen vasemmalla. One hit kill. Ich helf dir! We have lost him, Kevin Edward. Speer! Sie gehen! Kuolle! Erste Hilfe, nimm schon! Makaa. Mä en nähnyt, että se makaa siinä. Nous seisoo juokseen. Ruumikohan. Makaa mun ruumikohan. Joo. Wow. Hän on täällä nurkassa. Kiitos. Tuonne mun mielestä juoksi joku tuonne westiin päin. Wow. Vihollinen sitten. Joo niin juoksu. Näis. Nice. Joo kuollu, mä tulin siihen. Nee. We have lost objective Duff. Mä kuulen hepankin. Voitetaan pitää, että tää on jotenkin tää alue meidän hallinnassa, jos me ei tuoda oman kolmisten saamaan. Pysyttäisiin selossa täällä alueella. Joo. Bunkkerin sisällä spotattuna. Bunkkeris kranu. Mä oon kuollut sille mun kranu. Mä jää. We have lost objective Duff. Okei, se on kuollut vai? Wow, tii southwestistä. Nippu, southwestistä, tautis. Jaala myös. Vitun taa. Ota lippetjärki, ei se ei osunut siihen. Tätä kattoo jumiin. Nyt hyökkää tänne, me puoltiin kaikki. Bunkerin kat päällä. Ai jaa. We are losing objective butter. Varmaan mä spavonisin vihollisen vielä tänne. Oh, kiitos oma. Onneks oma tajus sen tää puukottaa sen sen. Taas mun takaa. Joo mä spavonisin sun kuoli heti. Kaksi näin. Eri. Sun takana oli kaksi. Joo. We have lost. Ei se vee kun oma vedikki. Nois tuli. Miskovski. Kiitos. Tammuttiin suoraan sen bunkkerin sisältä. B-bunkkeri. Joo, kiitos, kiitos. Se oli useampi vihollinen. Mä osuin tähän, siellä on vihollinen vieressä. I'm dead. Se huito jo niin kohta. Se tuli sen sivusta. Me kepienetettiin. Kerättiin. On toi core driver, on tappanut käy paljon se. Ampu. Aika hyvin. Siin. Se paska hakkeri, jossa on kuollut 22 kertaa. Joo, totta.
miten se noin nopeasti tappuu mut? No se on vaan dyny tossa maassa. On dyny. Kai se ole viholli, se ei toimua. Homma tulee elvyttää. Meitä savuusin. Hei, se ei vaan ollut niinku B-tä tästä ihan vierestä. Nipu juoksee nyt tuon takan, oh my god. Yes. Näistä rentseistä täällä taas. Me müssen das Ziel erobern! Miten mä... mut elutettiin tän Trentsille? Häh? Tulee vaan valuit sen kivasti alas. Niin mut elutettiin heti. Hän tulee tät sivusta. Mä kuolin tolle. Vittu on ampunut nopee. Mitä hauskaa. Oli hyvä. Oli hyvä. Ah, onneks on se tätä pisti. Sitä mä saan käyttää. Mitä tää lakaa tää mun äijä? Tää ei ladannu, tää ei ladannu. Tää on ihan sekasin, ihan sekasin. Ihan sekasin. Toi latas. Mä en mitään lagaa. Sitten toi nimetään tää vitunmoisia juttuja. Ja sit se ei oo ladannu taas jotain. Nyt tää tulee täältä. Siis ei hemmeti se hemmeti heppa, kun se ajo siitä ohi ja ajo. Nappas. Ajo, kyllä. Sä ratsastat pyörällä ja ajat hevosella. Vorwärts, erobert das Ziel dort. Mä odotan, että se äkkiä haltuu, niin ehkä voitaan. Ehkä. Oh my god, Dingo. Anteeks, mitä vittua Moi. Ihan oikeesti taas. Joo, en tiedä, miksi mä laitoin tämminkin päälle, ei mulla mitään hyvää sanottavaa siltikään. Tää alkaa taas välittömästi samalla tavalla. Tää on mennytkin tähän koko asti. Niinku just esim. Tälleen. Tääkille ilmeisesti on vihollista. Huopas. No se ei oo. Mä spammasin suhun, niin mua ammuttiin jostain neljästä eri suunnasta. Joo, muakin ammuttiin. Kahdesta. Sieltä vaan taas niinku snap, vittu mä näen vittu miljoonan kilosan savun päästä läpi sut saatana vittu heti tiedä missä on. Että mä pidän huolta sut. Ja vittu tää mikä ampuu tänne. Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann. Kuka vittu runkku siinä saatana mun edessä koko ajan vittu pyörii joku? Olikohan se pidä? Mä kyllä muista takaa. Mä en tiedä. Eh,
sen vointiin? Sillä on flame trooperi tässä. Joo, mä ampuinkin sitä. Ei vittu ainakaan vittu ballroomiin. Tätä. Oh no, ei. Kaks. Oh no. Ei. Miksi ketään tee mitään? No. Mut hei, mä otin muste. Kaikilla niin paljon bossei. Hei, ainakin sä sait jotakin. Mikähän sait? Noni sai... Kai mä sain noit vitun headshotteja tolle vitun geverillä. Mä en tiedä, sainko mä tarpeeksi. 6 headshottia, mulla puuttuu vissiin 1 vielä. Mä puhuin rahoista. Sun puuttuu vielä highlightti. Me ollaan saatu jo tän, tai Toni oli saanut jo kaikki tän päivän, kun pelattiin silloin 3 aikaa. Mulla puuttuu highlightti. Halleluja. Be right back. Sä saat sen kyllä, kun saa mut kaikki päähän. 2 puuttuu vielä. Ei sit sen jälkeen mä vittu vaihan välittömästi tän vitun siipu helvettiin. Challenge! Niin mies, mä oon pelissä. Niin Tristoppa! Mä en tätä kato ku 10 tyyppiä. Joo, se on nyt vastajoukkua sit. No niin, katsotaanko se huijaa? Muukin striimaa, mulla on gigan netti. Voi vittu, nyt mentiin jalkaväkenä taas tänne faketteiden. Meillä on meidän self-slaughter-tehtävä vielä täyttämättä. Toi ei oo self-slaughteri vaan. You have violated the self-slaughter code. No mä vaan tähtäsin sinne taivaaseen kaiken väliseksi. Vaan osuus keikään. That is forbidden. We have taken objective butter. Tää sumu on nyt hyvä tässä alussa, kun tästä pääsee nyt... Voisi mennä tän pellon yli. Mä olin välttämättä jää tuot kilometrin päästä, hoitaa kun kuollaan, mutta tota... Tää alkaa kyllä hälventyy. Vittu, mulla on freimit taas nollas. Tota striimiinkö se ettis appu vihollista ja sanas, mut se on muuten siellä CD-llä. Niin tota noin se rupee spottaa vihollista, näkyisin sen. Sinäkö niinku näppäin, että se painaisi vittu kuuvaa välkkysi, joka toinen freimi. Vittu, mitä näkyy. Ei tietenkään vielä cheatannu siinä. Ehkä se on vain jopa PM3-osassa. Niin paljon, että koko servo... Siinä toi light-tankki, hei PTV. Mä heitän siihen ton antitankkikranaatin nyt. Joo, on kaukana. Se teki 8 damage! You kidding me? No, stop shoot! Heitinkö mä sen niinku niin ohi vai mikä vittu siinä oli oikein? Hieman erste Hilfe! Jaaas! Oh my god! Henkisit sisään. Joo. Me kuolaa tänne ihan just. Oh my god, paljon huono juttu. Tilanne on vain vaaleanpunainen. Lohenne. Oranssi. Voi jumalauta. Mä ammuin sitä pistoolilla, mut se ei ottanut damagea. Vitun surma! Vitun momd. Siinä on B:llä on vissiin toi light tankki tai jotain, niin mä menen heittää granaatin taas siihen ja tekee taas 8 damagea siihen. Let's do it! Joo, missä vittu mä hos oh my god, mikä pataljoona sieltä tulee taas. Niin tulee, holy shit. Pärän.
Oh my god, vittu ihan oikeesti. Aa, onneks se attack plane siputti mut sieltä talon sisältä. Ah, näköjään en ollu enää sisällä. Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann. Oh my god. Tää on kyllä hauskaa, kun tässä on tää sumu. Joo, niin on. Rajoittaa aika paljon tätä etäisyyttä. Joo, se on mukava, kun se tekee sit niinku... Vähän niinku kaikki on savukranaa. Jep. Mun vieressä juoksee jengiä, hei. Se on. Varmaan se heitti granaatin noin kaukaa. Talo sortu mun päälle, mä kuolin. Oh my god, hyvä, kun siellä ei näy, millä se tappuu. Oh my god. Tukee vaan eteenpäin. Se on niin vammanen mekaniikka toi vitun ottaaminen tolla medikillä. Mitä toi tekee toi mun äijä? Ah, huidu ilmaa! Miks sä animaatio siihen? Mä niinku huidon tyhjää vaan, mä kuulin. Ah, niin. Niin on. Niin vammanen mekaniikka toi medikin spottaaminen. Se on heti silleen, joo mä tuun elvyttää sut sieltä 5000 metrin päästä, kyllä mä ehdin. Eikä silleen, et en mä halunnut spota sitä äijää, joka on siinä mun naamenessa. Oh my god, siellä on joku, jolla on taas vittu lasernäkö. Jo täällä on paljon. Tuli oikealla. Oikealla? Joo. Siis tätä jokea pitkin. Ei vaan tässä junaraite toiseen puolelle. Nyt Southissa suoraan. Mut tää on kyllä... Ei ole pelastakaan. Tulla vissiin hävittää ihan täysin taas. Mä kuolen taas johonkin. En mä tiedä. Joo, snipu ampuu sut. Mä en tiedä miten se näkee, mutta voisiko mennä sitä? Joo, ei. Mä en tiedä kans. Oi oi. Joo, tää on taas tää... Accident. Miksei tää nyt oo... jotain haastetta noille? Tää on aina sama juttu. Mä oon paljon omia siis tuolla. Mitä ne tekee? Tää. Hier, erste Hilfe! Erste Hilfe, greif zu, Mann! Mitäs kaikkia siellä? Vittu toi sokeritehdas haisee. Oi jää sokeri. Vittu se ampui mut nopee. Mä tulin sinne kattomaan, niin se ampui etukäteen jo. Aufpassen, Sturmsoldat! Mä lähdin tuon suhteen. En ois halunnutkaan. Saadaan vähän alueet haltuun. Joo, ei tää on niin murska tappio kuin tähän mennessä aina on. Ainakaan vielä. Oh my god! Mä mietin, että tää vaan johtuu siitä, että menin tonne D-lle takaisin tai tonne. Sitten näillä on joku lentokone, mikä on 100 servistaria. Sitten tekee, tossa toi merikki juoksi, että kuolee merikki juoksi. Vois vetää kunnon pommituksen siihen. Mutta mä oon täällä sun paske, ei. Aika hyvin. Kato, aika hyvin mitä noin. Tuli vaan läppää meidän tästäkin. Ai vittu. Tää mappa oli ihan helvetisti parempi silloin kun oli sumu. Niin oli kyllä joo. Edessä on. Joo, mähän savutankin vittu 500 metriä. Mitä toi on? Harjen perjelmaa. Joo. Mutta ammuttiin. Siellä Barnilla siellä A-luona on joku. Mitä vittua? Mä etinkin onko se on koko ajan siellä vai? Se katoo, nyt se syöksyy sieltä ja... Oh my god. Sen 8 Ei.
Nyt mä spawnan tuon Rhinokseen, mikä vittu onkaan. Oh my god, varmaan tästä menee vittu tankki just, vai mikä helvetty. Miksi ne tää spottaa sitä? Tässä takana on toinen. Joo, mutta tää toinenkin jää tähän tuijottaa meitä. Meijät. Joo. Voi vittu, ja sit se pikku tankki tappoo, mut minkä mä spottasin alun perin. Mä en tässä on joku vitun kaksi vihollista. Mitä sä tiesit, mä oon siinä? Erober das Ziel dort! Mennäänkö me sinne vaan? Joo, varmaan. Emme saada tää kummiskaan haltuun. Niin. Toi Leini tulee sniputtaa meitä. No, no jo kaverit voisin tulla tänne, mitä meillä on. Niinku... Vaikka vittu dörppää vaan, että kuolis. Tää on taas, kun tää ei oo murskatappis, koska me ollaan täällä. Tässä on aina. Aina sama juttu. Heti meidät Tiago meinaa olla sen. Mitä vittua? Tossa spottasin. Kaks. Ja niinku... Vitu lentokone! Kyllä se vessaan suojaa, se juttu. Joo, se pommitti vittu just sen vittu vessaan. Tyli kaikki pommit lissyys sisälle. Oh my god. FL on taloja ja kaikkea suojaa. Niin musta tuntuu, että se on sinne. Looginen. Huomaatteks te, et eilen on spamannannu yksi oma? Niin toinen on! Kolmas oma! Joo, niin onpas. Niin on. Uskomaton. Peli on voitettu. Jep. Miten sä huudat? Sä lataat. Mitä vittu? Mitä vittu Toni huutaa sieltä? Mä lataan. Missä vittu? Lähdinää! Lähdinää. Mä rämppäin K-bulletteja ja normi kuteja mua siis se vaan. We have taken objective Duff. Kyllä se tarvinnut ampus tähän, kun tiedät, että täällä ei oo vieläkin tää. Vielä. Joo, mä nyt varmasti. Ah, se olit sinä, okei. Okay. Mulla se oli oma, mulla se oli vieläkin support. Toi kuoli. Pitäisikö meidän vähän tanssiin näissä hetken aikaa? Tää on helppo, kun tässä on nyt taloja. Vois vielä luori jakaa. Tää Foxtrot on helppo joo. Tää tulee tankki. Hei, me käännettiin tää taistelun. Hide. Oh my god. Mä käyn mulla vaihteeks. Mä kuolin. Miten toi tiesi, että mä oon tossa talossa? Miten se saisi pommittaa täydellisesti, että koko talo räjähtää? Ja niin meillä on se juna vielä tuolla. Nyt tulee jalkaväkeä, tankkia ja kaikkea. Hitto, kun mä en pysty täältä talossa, jos katsoo siihen. Mun vieressä on vitusti jalkaväkeä, se on niinku tässä mun yläpuolella käytännössä jengiä. Aa, se talo on mun talo. Toi tyypsykkää asemassa. Siihen meidän talojen väliin. Wow, mistä sieltä ensin granaatti yhtäkkiä? Ei vittu. Kolme äijää. Yhtä siklillä. Viljaa! Sit mä ammun niitä kahta. Ai, 666. Ai, 33. Aa, mulla on 30%. Ja mulla on 40%. Voitaisin ampua takaisin, koska se lataa sen 6 sekuntia kestävällä jumalauta oikeesti. Oh
aika nopeasti on eelle spawnaaminen on ihan vitun naurettavaa. Se spawnaat jonnekin vittu 200 metrin päähän tästä objektiivista vittu pellolle. No sit te käpätään just spawnaat. Joo, no, mut silleen niin taas niinku looginen ratkaisu. Spawnataan sut vihollisen objektiivin eteen käytännössä. Pommitus, mä haluun kuolla! Vissi just selvisin tosta. Oh my god. Vittu 69 heavy bomber tämmönen. Mä en oo sun laukauskaan. No mitä nää on? 75 pommii. Tää huolesi, et juoksee koko lauma jotain turbiinipäin. Nyt tää on taas se. Nyt ne on tuolla. Niin mä toivon, että mä nousin tän ylös taivaaseen. Meidän omat on vallottanut kaikki. Melkein. Voisin mennä tankilla tänne B:lle. Näet Toni oli jossain muualla. Mulla. Mä olin menossa B:lle, avalas mut just tänne pellolle. Jep. Siltä pystyy just reiskit Zorroon kuolijaksi. Hyvä. Toni, siinä on... Joo. Mä vaan varmistin, että ei mä olen vain 50% ajasta idiot. Joten se oli ihan hyvä veikkaus, tota noin sanoo mulle. Tänne Schrödingerin idiotti, et sä et koskaan tiedä, onks me idiotti ennen kuin se homma selvii loppuun asti. Kuole, ei! Kolmataan vaikea, no! Pelin on model, no, se petit model. Ei, come on! Toi vittu attack blade on ihan naurettava. Se on tuhannut kaikki se... nää AA-tykit tänne. Ja se, että se tulee edes niputtaa mut tuolta vitun airshipin romun sisältä. Joo, se on. Joo. Se on pelannut 750 000 25 kertaa 4 tuntia. 25 kertaa 4 tuntia. Oh my god! Oh my god! Mitä sanot samaan aikaan? Oh my god. Ja sit se ampuu mua. That's kinda gay, bro. Mitä me pelättiin? Vittu nii! Mitä kuolit? Ammu. Ammu just noin just äsken tein. Oh my god, tuon vasemmalta Toni, ammu sitä kerran, se on oikein kuollu. No en osunut kuitenkin perinnollisille, että sattuu muuten suppressa tuon. Nää kurit nyt lentää niinku 90 astetta, että se pitää piipuista jonnekin perässä. Mäkin ammuin, se oli 93. Hei, mut tapettiin. Sieltä ilmalaivakki. Aita syö noin mun kudit, koska sillä on yhtäkkiä massiivinen hitboxi. Mä oon tänne talon suojaa, pelastakaa mut. Voi vittu, sä pelastaa mut. Limpetsarke seinää. Mitä vittu, voi jumalauta. Se ei lentänyt siitä ikkunasta ulos, niin tota noin sitä yhtäkkiä. Hyvä, meidän tankki niinku piistattiin tonne. Oh my god, niitä on joku vittu 5, 6, 7 tossa teen oikeel puolella. Johan me pelastetaan tää tiimi näillä meidän 5 laukauksella ja 5 minuutilla taas. Mennä otan uuden laukauksen itse, niin harvista löytyy päästä. Joku ampuu mua ihan täysin. Mitä tätä yhkutin vielä tuu päästä? Meitä siivutetaan niinku tuolta pellon kautta käytännössä. Vau. Wow. Mä yritin mennä pois sieltä ja mä kuolin jotenkin. Joo, ei. Panzer. Miten? Ostino. Mitä vittuu? Mut siis... Ainut minkä takii... Mitä kaahaa voi vittu? Joku hävittää lentä, mikä on aika hyvä kans. Tää on joku assaltti kans. Tää hyvä. Tota...
Mä en halua spawnaa sinne, mutta mä spawnaan nyt tänne ja menen B:lle. Sillä ovan, tossa! Tää vaikka on tosiaan mut räjähtää. Ja selfie, greif zu! Snipuja ja... juttuja. Toni on tässä ja... Niinkö oo? Joni on melkein kuollu. Joni sun... vieres. Ei vieres, vaan kaukana. Tossakin oli jo mitään. Sori. Mä kuolin. Hieno volti. Joo, mun kamera kääntyi sinne, niin sit sä lennät vittu siellä taivaassa. Okei, anteeksi. No, mä vaan vedin joku volti opas kuvassa. Joo. Oliks mulla, eikö mulla nyt tavainen granaatti? Tää on niin, tässä ei mitään... Tässä on pieni suoja, niinku F-llä toi light. Light stankki, vittu granaatti olisi olla hyvä, mutta ku... Se on vaan siellä, mikä tulla päästä. Pääsemään siitä. Mä käytän myöntä tavallista granaattia. Tää on kans just tällainen vitu hauska mappi, missä niinku... Sillä kun toinen tiimi on dominoiva, mutta toisella tiimillä ei oo mitään saumaa, koska se toinen dominoiva tiimi saa haltuun C ja D, niin se meinaa sitä, että ne hallitsee koko mappia. Jos pitäis olla niinku se, että sä pystyt länkkäämään tuolla pelloilta paljon pidemmältä matkaa. Silleen, että sä et pois sieltä ja teiltä ampuu niin... Oh my god, vitsi tuolla South. Southis vestimään puolella on niinku porukku ensi. Tää on kyllä vittu. Oh my god, siis tää on ihan hirveä tää ase kyllä. Mä ammun. Kuva, tapoin, yes. Sitten taas lataa. Seuraava. Ja taas tapan yhden. Ja lataa. Miksi se on tappaa kahta yhden lippalla edes? Siis no. Ehkä isoin oikeesti ongelma on se, että sillä on se vammanen vitun latausanimaation aloitusanimaatio. Hiljaa vedän tätä vitun, mikä tää luistia vähän taaksepäin. Nyt mä sain sen sinne. Mennään, se pitää osua maailmaa. Joo. Silleen, että sen pitäisi olla niinku, että se on 0,2 sekuntia. Se, noin se on vetänyt se taakse, että nyt se voi alkaa työntää niitä vitun kuteja sinne. Jes, sä sait ton highlightin. Sait rahat siitä. Jee. Yeah. Hyvä, joo niin. Jee. Yeah. Wow. Best aid. Can you... Wow. Can you hear it in my voice, my excitement? Jee. Jee. Ah, jos mä olisin ollut niitten joukkueessa... 23. pelaaja. Oikeesti. Minkä takia, miksei niitten... Miksei... Tuo... Vai onks niin toi yks kuori niin vahva, että ne tappaa kaikki? Miksei ne niinku... Mitä on tullu sinne Upiniemeen? Sä metak ne Jonin dogtagsit siel. Oh snap. Tuo omas, me voidaan tapella. Voi vittu. Sekä ne on varmaan tuo mun tärkeät jutut laukussa. Mäkään kyllä nää on varma missä ne on. Voi helvetti tätä. Telli. Mitä? Italia domi. Annahan molemmat tuli Conquest Assault mappeen. Nyt me puolustetaan jo. Joo, eilen oli hauskaa olla hyökkäävä. Se meni tosi hyvin. Alright. Mistä tuot noin pommit tippu tähän mun luokse? Melkein tippu. Oh no, ESP on ihan vasta joo. Lähtsä käy kuurille tuo perit! Five me bro. The universe is so big. Why won't it fight me? Non devono conquistare questo obiettivo, difendiamolo! Diabolo, se on Diablo. Te hevonen. It's the devil. Itse hevosta vaan mä ärsyttää. 24.
Avanti, go put this objective apples. The fuck? Ala. Occhi aperti. È un ricognitore nemico. Posso curare le tue ferite. Tota. Se menee. Ei enää kauhean hyvin. Oh my god. Paljon sulla? Joku 150 yli. Jaa, okei. Mikä sitä kauan? Mä olisin sitä niin halunnut apua. Niin mä vähän mietin kanssa. Okei. Okay. Yeah, fine. Se on vaan heppa. Se nyt hetkeen aikaa ehkä odottaa tai etsi. Mä tuun nyt. Yeah. Tässä on toinen hevonen. Lähellä. Se sorro okay, on. Mä haistan sen. Oh my god, jos pysynyt palaa. Arten vuonna 28. Kuolin lentokoneelle. Koska Iran Power ne... Skibiskaabeskaabeda. Täällä olen hevosella skibiskaabeda. Voitko Iran Power vähän? Skibiskaabeskaabeda. Jee, Toni tässä on meidän vieressä. Ei enää. Ei ihan oo. Täällä on lisää porukkaa meidän vieressä. Vittu, kun Lordro ampuu mut sit se. Ei trupperi on tabeddu. Täällä oli vielä semmonen. Kuinka paljon sillä hevosella oli taas helaa? Ai niin, se ei voi kuolla, koska se voi vaan automaattisesti hilaa itseensä. Non-stop, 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 non-stop. Koska se on balanset se hevonen. Mä tein siis siihen joku tyyli 80 damakea. Assautin ton. Tulee tapaa paljon meitä. Assautin sen. Tykillä pystyy. Niin, joo, niin pystyy. Voisi olla yksi semmonen tää, jossa meni... Se on, tässä, tiedätkö, mua vituttaa se, että se on... Aina, jos on joku tällainen yksittäinen ajoneuvo, joka on ongelma meidän tiimillä, niin se on aina me, kun joudutaan olemaan counterilla. Niin. Kukaan ei koskaan tuhoon, niin... Jep, se on just... Ketään muuta ei kiinnosta ikinä. Se, jos mä pelaisin nyt assaultilla, jos tää self-slaughter olisi vittu assaultin, niin joo, mä ottaisin sen vittu objektiivikseni, että mä vittu ampun sitä aina, kun mä näen. Koska se on vittu menes. Defendete l'obiettivo! Attenzione! Beee. Avanti, conquistiamo l'obiettivo! Se kivi ei takaa tuon nurkas. Keskellä. Jos muuttaa assan, saa tuhottua näitten lentokoneetkin. Oh-oh. Heti pommeja. Cassetta medica per te, amico. Tykkään siitä, että toi lentokone voi oikeesti vaan niinku... Vehicle destroyed. Fuck yeah. Joo, se... Se tippuu alas siitä laskuvarjolla. Nice. Nyt tuu elvyttää. Ei kun vittu, sä et tappanut sitä. Sä oot osunut kaksi kertaa siihen. Eihän se muistin kertaa. Toi oli vasta eka kertaa toka. Mun kuvassa siitä lenni molemmille kudeilla. Oh my god, kuolee. Vittu, mä olisin... Se olis ollut missä mä. Ei, en. Toni, meni jo. Oh my god. Mistä vitusta se ampuu? Sit kiven takaa. Pidä hauskaa. Thanks. Oh my god, vittu mikä zoomi sulla on tässä. Tapoit sä? Eh. I've killed nobody. Meillä on pilotti! Pilotti! Joku muu tappo sen. Vittu siellä on jalka vaikee he. Ah, wow. Conquistiamo subito l'obiettivo! Ecco qui, cassetta medica! Arriba! Hirveen hyviä on kyllä. Meen. Request. Kaks vielä, please! Kiven takana tuo valmis. 5-9-posta pää. What? Voi che ti rimettere sesto?
on. Ah niin, sulla on mun self-slaader. Lol. Mä olin silleen, että anteeksi, mä mietin, sinun päätin. Mä mietin, että miten toi on medikkinä. Aina olla medikkinä. Mä oon vaan tapuun! Mä oon se No taas flametrooperi, mä en ymmärrä. Se oli hauskaa. Olen varma siitä. Tota. Joo. Joo, sieltä. Kilometrin päästä. Ahojakka. Tää on hauskaa, kun pitää koko ajan niin kuin jotain ajoneuvoa tai jotain vastaavaa olla tuhoamassa. Miksei? Ei sen kun koko ajan pelaa assaultillakin tässä. Siinä on hevonen. Kaikki kyläiset samaan aikaan. Jep. Get fucked. Toinen hevonen. Tuutani. Casetta medica, arriva! L'obiettivo non deve cadere, difendiamolo! Voilà. Medico nemico! Oh my god! Tässä on jalkaväkehän, siinä näkyy vain yksi, mutta siinä on kuin 17. Noi vittu, totta kai mä tapoin sen joku rekonin sieltä, mä luulin, että mä olisin tappanut sen vittu assa. Ei, mä tein vaan 80 damakea siihen. Toi heppi meni tonne eelle. Nyt mä sain sen sniperi-versioon tästä. Tein onneksi olkoon. Jep. Kuinka monta ihmistä on oikeesti saanut sen ensi ikinä? Vittu B:ltä tulee vitusti. Ja en vittu tiedä. Ecco una cassetta medica. Oh my god, oh my god. Heti granaatti ja sit. No, mut se on haulikko kyllä. Joo. Mut sitten mä en osu siihen laukaustakaan. Se ois kuullu ei self-slaader on aina self-slaader. No sitä ei voi kyllä kieltää. Oh my god, tää vitun machine gun tekee damagea tohon autoon. No. Mä vaan annajaleittasin sen. Annajaleittas. Halfway there, the enemy has the upper hand. Okei, katsotaas nytte. Todetaan snipu käyttöön. Nyt lähtee kuule. Se on vittu varmaan vielä hirveempi kuin tää. Request order. Request order. Request order. Ho localizzato un riconditore. Ah, pääosuma. Mä 59. Tulee pommit, pommit. Ah, ja mulla on 8. Ei, mennäks me tonne B:lle. Mä haluisin nyt, et noi häviäis kerrankin, noi vitu runkut. Joo, mennä vaan. Varmaan mua ammutaan kahdelta eri suunnasta. Tää on taas ihan vitu anaalimappi BTV. Tässä mun ylhäällä. Kuuluu krats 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 pam pam. Joo, siellä on se vitu flame trooper. Meidän pitäis saada peitä. Mä ammuin siitä nykyist vai? Ne tulee sen C:lle. Se on 3 tyyppiä tapet. 21 flame trooperis potattuna. Se on selkä suhun päin. Aaaaah! Mä sain sen! Iran power. Joo. Vittu kaasunavari ei. Ota vähän helaa, että mä selvin hengistä. Palaa täällä. Joo. Ah, vittu, mä olin tehty.
operaatio. Se on vasta pois nipun itse asiassa. Wow. Kaukaa. Tässä on vihollisia meidän vieressä. BTV. Ihan vittu. Ei, mikä takin? Vihane. Mä katsottu hei. Toi Las Vegas menee sinne. Tappaa nyt molemmat. Spawna Las Vegas ja eluta mut. Täällä makaan. Heppa tuli sinne mun ruumiille. Kiitos. Wow. Wow. Toi oli ihan vitun typerää taas. Ecco, cassetta medica. Grazie mille. Dobbiamo difendere questo obiettivo, forza! Nipuja joo. Ihan järkyttävän paljon näitä saatana känkkiä. Tää on niinku taas. Voi siellä on edes nipu. Hoho, mikä mappi ihan oikeesti. Oi vittu, tää ei elvyttä toisen kerran. Posso salire anch'io? Vittu. Dobbiamo difendere questo obiettivo, avanti! Miks mulla on 15 framea koko ajan? Homma enemmän rami. Aa niin joo, mun pitikin ladata sitä. Ahaa joo, täällä objektiivi on täynnä vittu jengiä hei. Mä vittu kun toi flare on tossa kohtaa, mä luulen että täällä ei oo ketään. Mitä mä saan? Namakee, jostain. Ecco, la fetta medica. Oh, assurda. Ah, mutta ammutaan jostain. Se on torusi ulkona, mitä kyllä on sisällä. Tuu. Sitä tapetaan tänne. En mä tiedä. Come on. Joo, niin kuoli. Darò un'occhiata alle tue ferite. Korsi yli nyt toinen sijaan. We have taken objective Charlie. Minun liekki heti mies se on. We have lost objective. Quello è l'obiettivo, mitä vittua? Dobbiamo conquistarlo. Ah, niin kuin nyt. Oh my god, se on mettänyt milliinkään, voi vittu. Siinä mun ruumin päällä on joku tossa nurkassa. Joni pääsit selvyttää mut vai? Mä en tiedä missä sä oot ees. Ah, okei. Okay. Missä sä oot? Mä oon siinä tornissa. Kun mä ajattelin sitä noin. Mä en tiedä, onks mä siinä ulkona vai onks mä siinä ylhäällä. Ylhää. Ipuin. Kyllä. Sä kuolit. Hei! Oh my god, taas joku 15 äijää tossa vitun nurkas kämppimäs. Ja taas on vitun flame trooper. Ja sit kun niillä on saatana 50 äijää kattoo snipulla tonne noin. It's so fun. Flame trooper on menettänyt. Hyvä sä sait sen edestä, mitä helvettiä.
kattelin niin vähän hyvää. Mä yritin nimittäin chargea sen, mutta huitin sitä lapia. Tässä on pittupää. Se on suojassa. Nyt tulee heti granaatin vaan. Mendik. Onkaan pika ase täällä Mendikillä. Se on sun selvä slaver. Se on tosi hyvä. Tuonne jotain räjähteet, kaikki on vittu fiu. Hyvä voitto. Me ollaan kyllä niinku voitolla, mut miksi? Vittu mitä kaasunaamaria. Mä etsin granaatin kökiin. Conquistiamo l'obiettivo! Ti hanno ferito, lascia che ti curi! Sei ferito? Oh my god, kuolin lentokone. Vittu ku ei oo räjähteet, niin mieli heittää tonne jotain. Niinku supportit on granaatin heitin. Plump. Plump. Sai vaan sen. Mä en saanut tätä taas sitä haulikkomiestä. Tää on eri, tää on tappanut kertaakaan. Ai mä kuolin lopuksi, okei. Okay. Tää on siis aivan vitun syöpäinen mappi ihan oikeesti. Kenen mielestä tää on hyvä map-designi? Miksei ne on vieläkään oppinut sitä, että kun sulla on mappi, niin sä et saa luoda sellaiseen mappiin sellaista kohtaa, että sä pystyt dominoimaan koko mappia sieltä sijainnista. Onneks me ollaan kumminkin pidetään, tiiäksä? Niin, hädin tuskin, joo, hädin tuskin. Katkaa kaasunaamari. Anteeksi, mistä mä menetän? Noi pystyy apunut tykistöä tätä kaasua, niin se tekee jotain ihmettä makee. Joo, okei. Lentokone tippu. Onnen suojaamasta teidän takas täällä. Hyvä. Wow, se tuli Attack Place siputtaa mut sieltä. Otat sivusta kivu. Et oo tosissa oikeesti tuli niinku siputtaa mut sieltä. Tarvitaan teitä! Mä en enää halua olla täällä. Lentokone. Miksi me sanon enemmän pistetä kuin ne? Mikä tässä nyt niinku mättää? Mä menehdyin. Haluisitko vaihtaa asetta? Täällä on vihollisia sit BTV, Toni. Tää on turvallista. Arriva! Posso aiutarti? Mut niputettiin niinku toiselta puolelta. Asit vieressä. Oh my god. Juha jäi henkiin. Vielä joo. Joni kuoli yhdessä ajoiksi. Tois vasemmalla heti. Hieno granaatti. Sain sen. Mä sain sen, mä tapoin sen. Täällä on niin ärsyttävää taistella täällä. Objektiivillä ihan oikeestaan niin raivostuttua, kun noin vaan vittu venyttää niitten kyräpää koko ajan tuolla. Ihan non-stop. Ihan non-stop.
sä et voi tehdä mitään, koska niillä on 4 miljoonaa suojapaikkaa siellä. Vittu, tossa vasemmalla olisi vähän parempi paikka tossa, missä mä olin hetken. Mun ruumilla on vihainen haulikkomies. Sieltä tulee, ne tulee kaikki tot vasemmat, siellä on hirveesti. Joo, mutta tässä on just se, että et sä voi tehdä mitään, koska heti sieltä tulee vittu 10 sipua ampuu sut. Oh my god, ihan oikeesti, onks meidän pakko olla tuolla vittu objektiivillä? Kai me on pakko puolustaa. Ei, mä sanoisin, että antaa niitä vittu pitää se. Oh my god! Sieltä tuli joku sisään. Joo, niin tuli. Hyvä. Pystyt... Joo, sieltä tuli joku 5 tyyppiä sisälle ja kaikki elvytetään. Do-do-do-do-do. Tää kyllä loppuu ihan just, jos me saatais pidettyä vaan tää. Mä oon kuollut joku tyyli vittu 7 kertaa tässä niinku 2 minuuttia tästä objektiivillä. Oh my god, juokse! Et oo! Yes! Ei oo ihan oikeesti. Taas joku vitun attack plane tulis niputtaa mut. Se tulis niputtaa mut. Se ei ilmeisesti tappanut ketään muuta. Ei. Se vaan vittu. Hei, tuolla on toi yksi medikki. Fuck that medic! I want the target. Nyt sen tää tappoi joku muunkin mun lisäksi. Sitten. Tää on aivan vitu räystyttää, ihan oikeesti. No voitetaan tää. Ehkä. Mä nyt toivon. Ihan vitun saamaan ihan oikeestaan niin vitun anaalista. Ah, se on hyvä tää. Stipu. Selby shabudubudu. Onneksi vihollisten granat tekee seinien läpi vahinkoa. Attenzione, attenzione, soldato nemico! Apua kaasunaamaret naamaan! Miksei instakillaa, jos se on jotain kaasua? Ei! Jes! Häh? Durri. Sähän puukotettu durri just. Joo, hyvät sulle. Vois taas spawnaa kuolemaan tänne. Mä en saa elvyttää ketään muuta. Ah, mä kuolin. Jee. Me voitettiin. Joo, toi oli kiva kuolla tyyliin 10 kertaa putkeen tossa peillä. Mut me saatiin pidetty se hallinnassa, me voitettiin. Jep, joo, tosi hauskaa. No nyt vaihtuu. Tulee hauska Farm Fortress. No. Please. Yes! Oh my god, niin, nyt me ollaan vittu täällä, kun on vittu KD on 0.001. Joo, toi oli kyllä aika hyvä, hieno paikka mun mielestä. No ei sulla vittu huonosti mennyt. No joo, ihan vittu sama ei niin. Joo, niin sulla oli positiivinen KD. Jep. Ollaan samiksi, Toni! Jonikin on yes, melkein. Pois. Ah, me näytettiin noille. Zorro lol. Zorro kyllä, ihan oikeesti. Näytettiin niille sillä, että me... Voi vittu. Siis holy shit, se oli vitu raivostuttua. Spawnaat kuulet. Ja sit se vitu lentokonekin, se sniputti mut joku 4 kertaa vittu. Niinku miks minä? Miks et sinä? No, kun sä oot sniper. Niin useesti mä spawnaan johonkin ja siellä on joku vitun mikä noista Iran poveri tai durri se oli jatkuvasti mun takana joo. Jossain. Ah, okei, okay, joo. Se oli just toi, se on toi kolmikko. Ei, mutta siis ihan vitun sama. Mä spawnaan tuon mun takana. Mitä vittua mä voin tehdä siinä? Sit kun joku vitun plane sniputtaa mua samaan aikaan. No joo. Huhhuh. Jep. Joo. Joo.
Sit vittu 15 freimiä vielä kaiken hyvälliseksi. Mulla on aina tässä alussa. Tää on maan paras peli ikinä. Mulla oli tossa keskellä mappiikin ihan vitu useasti. Oh my god, F-llä. Joo, mä yleensä... Oh-oh. We have taken objective apples. Oh-oh. Sen suorat vastajoukkoista on. Ja tässä tipu tuleekin näköjään. Tuo lentokone. Wow. Mä en osunut siihen. No. Ja täällä on sitten sorron kaikki täällä. Elävä. Joo. Ihan varmasti on. Oletko varma, koska täällä on joku 5 hevosta, niin mä voisin olettaa, että se on joku näistä. No ainakin Irani oli täällä, sit mä oon varma. Ei, ei, ei. Totta taas. Ei, Zorro on tässä näin. Se on totta kai OP-hevonen, eihän se voisi olla mitään. Aja. Koska sen koodeja saattaisi tippua, jos joutuisi pelaa jollain, joka ei ole OP. Aa, sieltä takaa tuli tää. Mä en näe mistä. Täällä on tosi paha tilanne täällä. Täälläkin on. Hey, down first aid! First aid, use it. Wow. Please have water. Niin, oma. Voitko tehdä sille viholliselle jotain? Alhaalla sitten on nää. Joo. Oh my god, miten ärsyttäviä. Aa, okei! Mä en tiennyt, että Svenko on kuolematon. Vai onks täs vaan pistoolin luodin lähtönopeus? Puoli metriä sekunnissa. First aid, boy! Voi ei, olisin just tullut tän puoli. Jaa. Siellä on yksi rekoni. Ja se on kuollut. Veti ihan vitumaiset peilit siihen. Onneksi homi ei kiinnosta vittuukaan, et siellä on niinku tollanen vitullinen infestaatio. Ja onks siellä vieläkin? Saatiin siellä se kaikki. Vai missä te olette? Täällä alhaan. F-pän sinne. Kyllä tulee... Tässä onkin joo, mä kuulen. No kaks nähtävästi.
Tietenkin toi flare lentää mun yli, joo. Se. Näin pään! Enemy medica! Hyvä. Ah, mutta mitä takaa? Mun takana, mun takana. First level in Mega Bro. Oh my god. Hei, se on Mega Bro näköjään. Jep. Teilläkin vekaspermi. Vittu se tappo mut. Otti käskin. Miks mä juoksin? Eikö sä liimpäin? Se kuoli ainakin. Hyökkäyksel! Who's that first name? Wow. We're protecting the objective! Ah, moi! You see him? Shock trooper! Urkan vähän sit, joo joo. Mutta otti oikeet. Tasanteelta. Se on siin tasanteen sit. Esineen. Hyvyssä ja tähtäämään. Svenkko. Mä en pysty oikein liikkuun tästä. Joo, et pystykään. Mä oon täällä. Ja... Kuoli. Joo. Mä tapoin sen, mutta... Se olikin vain counting as fuck. Mennäänkö jonnekin? Mennäänkö me B:lle vai? No tää on aika hyvä, mä... Varmaan sä tapoit sen, niin, kun niin. Kill saa päästä. Joo, ja se enemy hit 100 ihan. Se oli vielä... Toi... Rekordi, mut se oli ihan paikoillaan, niin... Ah, B:lle joo. Mä en kyllä tuon tätä paketusta hiilimistä tulokset, minkä mä just tein. Mä tajun! No sä... Mitä pyt... Mä menin just siihen tykkiin. Ah, mä olin täällä sun kuvassa, onkin okay, naukka. Niin just se voi elvyttääkään. Jep. GG. Pitäis mennä ilmavaivoihin tässä nyt nopeen. Missä se on? Kuka? Mikä tää ääni on? Tärkeä. We have lost objective allies. Oh my god, mä osun tuohon kertaakaan siihen assaltiin. Missä Toni on? Me ollaan molemmat täällä, Joni menee yksin täällä, oh my god, Toni. Mitä vittua ihan oikeesti? Mä jäin vielä ampua sinne, mä näin niin paljon niitä, mutta mä katsoin, että Joni menee täällä. Tonikin on varmaan siellä. Mitäkin Joni onkin ihan yksin siellä, jos kuolee pistoli. Niin kuolin, kun oma oli mun vieressä, eikä voinut ampua kans sitä vihollista. Täällä on porukkaa. Takana! Joni, mitä vittu? Lataan! Hyvä. MLE Serystar. Apoin vittu Zorran laita antitankkikranaatilla. Kai se oli jalkaväkinä vielä. Vissiin joo. Kuoli oikealta ammuttiin, mut katsotaan sen flagin päin. Se kuoli. Ai sun tapettiin kans. Jaa, sun vierestä. Oh my god, hito tuolla porukka. On. Toni, voiko se hetkeksi piipahtaa ulkona vaikka siitä? Oma kai, mä just ammutaan.
Eiku jää. Aas, mut siputettiin jostain persestä. Jee, haluaisin kyllä näitten vihollisten eteen. Joo, tässä muilla puolella, Hyvä, sait se. Se kerro vaan. Mulla oli vittu taas 5 minuutin latausanimaatio käynnissä, niin kesti hetken aikaa. Oh my god, lataa nyt se vittu ase. Mun edessä on tässä jotain ihan kulman takana. Vittu. Oh my god, niitä tulee tuolta takaan ihan vitusti. Joo, niitä tulee tuolta sitä alhaalta. Just kiipes. Sinne Toni sun yläpuolelle kiipes just joku. Aa, no tossa mun alhaalki oli tyyppi. Eli ylhäällä siin... oli. Joo, ylhäät sorro, joo. Päivä, ne tuli sieltä sivusta, joo. Vittu. Et ois pitänyt ite mennä tonne. Oh my god. Eks tänne mä haluaisin vittu spawnaa? Miksei? We are losing objective Freddy. You see the shock trooper. I gotta love that. There, first aid. Oh my god. Ai vittu oli... Kuka? Sinä, joo. Voin vaan ehkä... Niin jälle sen vierestä. For you, first aid. Siis... First aid. Tuuks sua mun katoni? Tuolla on täydet jalat. Tää sä piipität siellä. Joo, mutta se kyllä tappaa mut, niin se ettei niinku henkiä vielä trukkailla maapusta. Okei, meillä. We've got to capture the objective! Mellon. It's an enemy machine gun! Vittu, voi jumalauta! Use that first aid! Oh my god. Vittu mikä niin. Zorro, miksei se kuole 3 kudista vittu Selp Saderilla? Oliko se joka tanssi siellä vittu tiellä? Oli. Okei, mä tuun nyt sinne kans. Nous nyt. Ei näy ketään. Puolenkin yks. Sitä stiputaan mä tuli. Oh, syöksy! Spawnaa tähän. Okei, nyt oh my god, vittu niitä on täällä. Eelläkin. Mennäänkö me nyt C-lle vai jatkaisko tää F-eetä? Tota, me hävitään, niin me jätetään nää C-E-D-tä niin kuin haltuun. Niin, no, ei nekään pysy meillä, mutta... Tekeekö se hyvää vahinkoa noin kauas? Sekin aika hyvää. Joo, B-llä on jengiä. Oota, mä ammun, joo. Mulla on tässä scoutti. Jaa, vittu, mä lataan. Ihan ok. Jos joku on paikoillaan, niin saat aika nopeasti klipattua. Se ampuu aika tarkkaa. Se on vissiin se kolme hitkilli. Tässä on joku sit meidän kivellä. Hevoseen meni joku. Vau, toi Durra on kyllä aika haava. Vau. No niin, vittu vihdoin.
Your wounds, I can fix them. Ei vittu. Ton hieka tästä. Tätä suojata välkin jo. Ammuttiin melkein. Tässä ihan tässä lähellä jo. Ja se on Zorro. Toi on Nurri. Zorro on siellä, joo. Ei vaan, mä olisin sai tapettua. Mä olin siihen metrin sen naamasta. Onko se sarkeamassa siihen vai? Joo. Mä kuulin sen huudosta. Pelon aika paljon tätä peliä näköjään. Niin se tietää mitkä välineet on OP, että mitä kannattaa käyttää. Niin. Vitun tankki tulee nyt tänne, hei haloo! Jep, onneksi siellä on koko niiden tiimikämppiä kans tuo satana kukkuloilla. Tää on taas ihan samanlainen mappi kuin toi äsken. Ei vittu, mä... Pääseeköhän sun... Ei niin, mä voitin tänne. Mä unohdin kokonaan, kun on tää takana. Voi vittu, en vittu pyllistele muualle. Field gunilla ammuttiin mut sieltä F-ltä. Helensin sinne vet... Ah, tuossa on vihoinen ihan mun vieressä. Joo, se on haulikko. Joo, niin on. No, mulla oli yksi helän ääni. Pitäisikö me mennä sit tää tankin kautta? Täällä DL eka. Oh my god. Sen katolla on nyt porukka kanssa. Jee, nyt me saadaan D, mut hei. Me vaan maksetaan sille koko maapin muilla kaikilla objektiiveilla. Joo, kyllä mä saan kattersnaipattua ton tosta Sen katolta aika hyvin tää. Nais, annetaanko niiden hoitaa se D, mennään me tonhan siellä. Täällä on avara, ei nää saattaa haltuun. Oh my god, et on vammasin. Niitä oli joku 10 tyyppiä siellä. Ne on kuollu, nyt ne ehkä saa. Okei. Okay. Täällä on porukkaa täällä. No ehkä ne nyt saa pidettyä tänne. Se on helppo, siinä on taloja. Jep, tulkaa vaan tänne. Ottasi yhden. Medic. Mulla on Zorro. Kuollu sinne, okei okay, joo, kuitenkin pitäis talon tää porukka. Miten mä pääsen nyt sinne? Oh my god. Mä en saa, mä hyppäsin niin paljon pitkälle sen ohi, että mä en pistolikaan enää saanut sitä. Mä valoin ihan sinne alas. Kaikki on hyvä. En oo. Tää on varmaan Zorro. Valit. Siit tulee se Iran poveri, seisoo keskellä. Seisoo kes... Siis... Mikä näis on? Onks tuolla joku näkymättömyyskamo tai jotain? Minkä takia noin voi seisoo aivan keskellä? Mä en edes saanut sitä. En mä tiedä, mä en nähnyt sitä tuolta puolelta. Mä näin sen suulle, eikä mä muistin. Ammuin sieltä. Mut sit kun mä ammuin sitä, mä en osunut siihen. Niin se napsahti heti, että mä oon tuolla. Heti kaasuverun syöksyyn. Oli aika tarkka. Mä tykkään siitä, että toi teki muu damakea ihan oikeesti. Ota! Se tuli tänne ylös, ottapa. Ne on tässä Eastin puolella.
is an enemy shock trooper. Hyvä. Defend our objective. Oh, me saadaan B-kin, mitä hemmin? Oho. What is this? What is joo. This? Voisi periaatteessa voittaa tää. Ei voitais. Olis. Voisi mennä tohon taloon vähän sitten. Hyökätäänkö tonne linnaan nyt, kun siellä on vittu kaksi objektiiviä? Niin? Mä en tiedä vaan päästäänkö mennä sinne. Niin ja okei, me menetään jokainen muu objektiivi no, samalla tilalla. Toi Daffi nyt. Meillä on tankki. Yritetään pitää tää BCD. Koska toi on ikuinen, toi on taas uudestaan. Sitten me saadaan vaan kaksi paikkaa ja... Yeah, sure. Kaikki on menetetty ja... Mä syöksyn tänne kuolemaan. Ah, sä oot siellä jo. Mä en näe ketään siellä. Joo, mä tiedän, että tossa mun yläpuolella on heti tossa tornissa joku ja... Oh my god, tuolla on joku 10 äijää. Tuolla en pihalla. Sorro mun edes. Morasin! Yes! Yes. Takana. Vitu heppa jo päältä. Joo. Se tappoi, joo, joku tappoi kans. Joni on siellä, mutta ehkä me edelleen... halutaan. Joni. Mä halusin, kun ne sai ton D:n, ne tulee tänne C:lle. Niin. Joni, tarvitset tukea? No Joni halusin tänne kuolemaan. Joo, haluaisin. Ah, okay. Ehkä. Aina siis, en mä oo vielä kuollut, mulla menee vieläkin ihan hyvin. No, nyt mä kuolin justiinsa. Mä oon tää aika hyvä kauas. Mä oon mulle tonne... Hei, mitä vittuu? Joo. Mä tiedän, että se tuli sitä. Tuon kittis on. Tiedä. Se on... Mun kuvassa se on siinä ikkunan vieressä. Sun jaloissa, nyt se. Ei näin. Okei. Okay. Nice. No. No sit se saattaa olla siinä keskellä sitä huolta, koska siinä oli sun niin. No, mitä vittu, missä se ikkuna on? Vitu hevonen, meidän laukkari kuolet täältä. Miksi mä osun nyt näihin? No niin, ja sit välittömästi tonne tuota DLC:lle. Oh! Ei hevonen, ei kun laittaa. Siis noin nyt valittaa sitä hakkerista, kun joku 150 leveä on tappanut 40 ihmistä on kuollut kaksi kertaa. Mitä ne valittaa? Ja tulla ihan sikana porukkaa. Joo. Oh my god, mikä spawni. Au. Mit vittu? Täällä ei vittu medikkejä, täällä ei ikinä medikkejä täällä. Sitten joka ikisen vihollisen, minkä spottaa, niin on medikki. Ei, joo, kai pääs paikkaa. Hävitää! Valehtelee toi. Enemy medic there! Why are you lying? Toi vitun tankki tuolla ihan oikeesti. Spotting a soldier! Jos tässä on AA, se ampuu vaan taloosin siellä. AA, siis annetaan. Se on hyvä. Alt 10 F4. Kiitos. I'm looking right for you. Ei! Mä oon puhua F-ältä, what the fuck? Arvun olla! I can help.
vaan me voitettiin toi miten hemmetissä. Ei vittu, mä oon sikin, että oli easy, mitä mä haluun. En mä haluun, koska nyt kaikki close one, GG close one. Easy. Joo, toi skaari on parempi. Onko mä pelattu toi? Niin ollaan molemmat. Mietin, oh my god. Mitä? Miksi me ollaan vittu kakkosena? En mä tiedä. Ui. No vittu joku 1000 pistettä vajaa. Sä et ollut tarpeeksi hyvä, Joni. Sä olit ihan surkea. Kato nyt missä sä oot stateessa. Sä oot 4. Jep. Handgun kills 4. Best. Okei. Okay. Joni, jos sanoit, mä en toni kuule sua sieltä alhaalta. No nyt Toni, sä oot nyt ihan... Sä oot jäit koko ajan sinne taakse vaan suojelee meitä. Eikö se, että sä meet niinku pup pup ja me jäädään Jonin kanssa piu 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 takaa. Mä opetan kaikki ympärit, sä vaan meet siellä niinku kukkapellolla taas sit jeee. Yes. Yes. Maailma toimii. Mikä takia tää nyt voi olla jotain muita kenttiä? Ei tässä oo kuin 2 kenttää tässä pelissä. Ballroom Blitz ja tää. Alright. Heppaa! Ei oo enää heppaa. Vittu, mä katsoin, että Jooni lentää tätä. Ei tätä nyt. Close enough. Hei, oma tässä sieltä! Mä haluan valostamaan vasta tässä. Menin hubin vuokseen ja hemmetin tykkijuttuja. Välikymmästi tippu pom... Jep, tippu välittömästi. Siinä se kun painoin E-tä, niin 2 granaattia sivun jälkeen. Mistä toi ei elvyttänyt mua? Aha, se elvytti mut ja juoksi ohi. Se miettii vielä. Käytitkö muuten niitä tavallisia iron sightteja aina tossa? Joo, käytin. Joo. Kokeilin jossain vaiheessa sitä bug juttu. Joo. Mulla on aika iso scope visi. Mun mielestä mä otin sen isoimman scopin. Aijaa, okei. Okay. Mulla on 0 tai 1 siis. Joo. Nää on kyllä ihan hirveet, nää Bughornit verrattuna niin tavallisia. On tavallisetkin hirveet. Mä oon vähemmän hirveet. Toi katoo niin helposti toi... Osuma, ammu sitä! En mä pysty. Autin kanssa kilpailla. Osuma siihenkin. Supporttiin. Help, saa! Tää on ihan hirveä tää tota... Nää Bughornit. Mä en halu kiusaa sua. Joo, niin on. Haluatko sä munkin tiellä pelaa? Nää. Kokeile tätä. Otan sen. Tuon Bughorn. Onks mun nyt yksikertainen tässä vai? No. Tää yksikertainen. Se on yksikertainen. Varmaan joo. Mä en tiedä tota... Ottaaks se muka siitä aseesta? Vai ottaaks se sun oman setupin? Ota. En saanut. Päästi. Kävi. Se on tässä ulkona varmaan. Hää? Fuck. Tossa toinen. Täydet helat. Hyvä. Siinä on sit bipod ja se on tosi tarkka. Tuossa toinen mylly ja mun sieltä joku yksi ihminen jossain FL. Oh god, paitsi että tämähän menee mulle ihan hukkaan, koska mun pitäis saada tappoi tolla. Voidaan vaihtaa, kun se tapahtuu joku. Back! Tota mua osuttiin. Mistä mua ammuttiin? Okei, sieltä varmaan. Vittu mikä taktiikka, se vittu alkaa juokse pakoon niinku tikkaita pitkin ylöspäin. Kato, tuolla on FL1, meen vaan katto hoja. Voit ampua. Ottaisin sen sulle. Kato, kun mun pää räjäytetään. Mä
Se on näin killas. Hyvä! Spottaa sulle joku. Alhaalla on yksi. Se juoksi vaan tuon ovelle. Ihan tuossa alhaan, sä kuolet. Se lataa, se lataa. Hajaa! Kaikki huti, kaikki huti. Voi vittu! Mä latasin. Siis hä? Mä sain melee bonuksen. Mä niinku sain tapon siitä. No saisko? En mä tiedä. Joo joo, niin kato kun mä tein siihen niin paljon damagea. Mulla oli 95 damagea jo siihen. Oh. Mut toi on just niin typerää, että se on automaattianimaatio vaan, koska sulla on vähän helaa. Mm. Oh no, mun piti vaihtaa tää pakko. Fucking video game. Kyllä se vaan pystyy ampumaan, mutta sieltä toistuu kaikki muu. Tää, tästä joku ampuu koko ajan granaatteja tänne sisälle tuolta. Northeastin luota. On erittäin vihainen. Ah, tuolla se on. Tuolla. Joo. We have taken objective. Here! Erste Hilfe für dich! Das Ziel darf nicht fallen! Verteidig das! Oh, oh, oh. Hier, Mann, erste Hilfe. Mä muistan niskaa. Ja sit mä... tein sen ärstväni. Ai vittu, se tiesi, mä oon siinä. Ah, se näki vaan mun aseen seinän läpi, kun mä katsoin sit seinää suoraan siinä. Mun ruumiilla on vihainen. En tiedä, onks se kuollut. Okei, okay, joo. Oot kuollut. Joo, mä tykkään siitä, että se ampui seinän läpi tuolla pistooli. Mitä Toni taas tekee? Toni! Missä sä oot? Tuulimyllys jäi ensin ampumaan. Hyvä. Hyvä, että sulle sit taas meitä. Nähtäisit sä päähän tolla? Ketä? Sinä. Milloin? Päähän. Tolla tavallisella aseella. Tähtäät, etsitkö sä päähän? Ei, kyllä mä keskivartaloon pääosin. Koska... No. Jos siinä on enemmän luoteja, siinä se marksman on hyvä. Se... 2-5, mikä onkaan, en muista mikä se on, mutta se 2-5 on, missä on hirveen iso lipas. Se oli hyvä siinä, koska on niin paljon lippaita. Eikö niin paljon luoteja? Patruunoita. Täällä oli haavoittunut assaltti jossain. Mä en osu siihen kertaakaan. En mäkään. Kerran osuin. Ei kuollut. Kuoli. Se on hyvä, että mä en saa killassistia siitä, vaikka mä oon tehnyt siihen niinku 75 damagea. Ah, se oli kaasuu! Mä kävelin sinne. Ah, tässä ikkunas, tässä ikkunas! Ah, se oli skipi. Hyvä, että... Mä unohdin muuta peijonetti tässä vitu aseessa. Se oli hyvä, että sä ne meni silloin, että mä oon yhtäkin oon myös niinku... kääntymään niinkin ihan ihpäälle sen tiedä. Mitä vittua tää tapahtuu? Mikä vittu siellä tampuu? Tulla lisää, sama ovi. Siinä on joku pataljoon tyyppei siinä ulkopuolella, siinä kiviaidolla. Ne vaan istuu siinä ja kattoo sinne sisälle ja odottaa, kun sieltä tulee joku ulos, niin ampuu heti. Vitun haulikku paska perkele! Te diipäkää mua! P-Productions. Okei. Mitä sä oot tehnyt sen? Mä tiedän.
Se on toi, joka rastalkkaa kaikkea tuolla. Oh my god, mä lakasin ihan vitusti. We have taken objective Duff. Oh my god. Vittu, mä ammuttiin Martinin Henryn päähän. Mä tulin sinne hyvä, kanssa. Pani. Hyvä, että huomasit. Se oli vaan menehtynyt, verta lentää. Joo, täällä on ihan kauheet. Oh my god, Toni on menikki. Oh my god, varmaan se... Varmaan selvitetty tää Juhaa. What? Tappaja on jossain. Eiks ruumis ollut tässä jossain? No, okei, okay, mä luulin vaan, että sä lähit vittuun, koska mun kuvassa sä vaan lähit pois siitä mun ruumiin päältä. Niin mä luulin, että sä meet vaan auttaa Juhaa tai jotain. Ei! Hier, erste Hilfe! Totta, totta! Joo, just totta vitussa. Totta vitussa se just sillä millin se kattoo sieltä tuu. Kyllä siis... Laadi, laadi, laadi. Enemmin hit 100. Oh my god. Mä vastuin just kun olen siinä ovi-animaatiossa. Ei vittu. Anskia. Ich hab hier einen Sanitäter. Vittu tää tapahtuu. Siellä se oli. Kaikki tiipäkästä. Vai arviiru. Mä tiipäkin sen. Kaas on päässä. Niin anteeks, mitä vittua? Hän on tuolla tuulimyllyssä noin tyypit. Tää perin on ihan naurettava, kun tässä ei oo mitään rekyliikuntaräiskiä. Kuinka usein sä oot servistarjettassa, onko se 100 tappoa? Joo. Okei, okay, no mulla on nyt 200 tappoa tässä vitu aseessa. Homosek. Tää on kyllä aika... Siis semmoset on paipodin alas ja... Tää osuu pääasiassa. Joo, tää on kyllä... Kui vittu. Tää ampuu tosi tarkkaa Viperilla, kauaskin. Ja se on aina kolme tappoa, Miha, mikä etäisyys vaan. Ei kolme tappoa, totta kai kolme osumaa. Joo, on ihan grafiikat, mä näen tuolla aina toisen puolella joku. Ui. Holy fucking shit, ihan oikeesti. Nyt se ammutaan tottakai. Halfway there. We have the upper hand. An enemy airship is on route. Das Ziel verteidigen. Tästä talossa tapahtuu. Oh! Mä kaadun tapputtiin. Näin takana. Sekvi. Yläkerta! Ettei. Oh. Flikit zusammen. Tapettiin, tapettiin, mitä hätää. Joo, ei olekaan. Aaaa, sitä, aaaa, okei! Okay. Se on mun sweet spotti. Varmaan suoraan mun ass cheeksien välistä. Sorro. Sorro herra. Enpä se yhtään auttaa. Tapa niitä. Missä on? Missä te ootte? Eikö missä... Mihin se pääsit pamnaa? Ah! Aika hyvä toi kaasujuttu, siis savujuttu, savutin.
tulee tää painajainen täältä. Mikä painajainen? No katso taivaaseen. Ei vittu, älä tähän taloon enää tuu. Sä oot käynyt siellä ulkona. Ei vittu, toi mun kaverille ees tuplavolti. Missä Joni on? Mitä vittuu? Joni on menehtynyt. Joo! Meitä oli vaan mitä? 4-5 omaa si... Aa niin, ei siellä ole tietenkään kukaan mun kanssa. Oma on hyvä, kun kartassa näkyy yhtäkin sun vihollisia. Joo, mä oon siimettelen, mitä se on päällä. Joo. Mennä tänne F-lle. Puolusta tulee meidän taakse. Kuoli. Vittu, kun tänne näistä... Aaaa! Tää kyllä, tää on aika hyvä tää sniper-versio tästä kyllä. Patsi, täytyy katsoa paljon mä teen damage oikein. Okei, no 100, joo. Sinne 2, tapoja. Tää on tosi hyvä. Lapiostis. Tää Joni on jo tuolla. Tää on vaikea, kun tää on tää sniperin mukaan. Mä kattoin tuholtia raittiin jo. Joo. Varmaan lentää sit, se lähtis tänne ihan vittu pois. Mistä sun ammutaan? Yhdenkin rupee tuuleen tähän suuntaan, sitten kääntyykin tänne. Erste Hilfe, nimm schon! Ooooo! Tässä on tanko. Mulla on taas joku pinkki kamo näköjään päällä tai jotain. Sen siitä saa kotona. Tässä on vihoille... Sain sen just siklattua. Hyvä. Tulee nyt, tulee vihollista. Haluan filkkani. Vittu, mä pystyn elvyttämään sua. Joni tää ylhää, Joni! Siis toi äijä, äskenkin, se vaan juoksi 10 oman ohja puukutti mut. Oma kautta mestä tähän kauhean. Nyt se meinas niinku tehdä taas ihan identtisen juttu. Ihan identtisen. Ei tiedä, me ollaan täällä. Tää on omi, mitä vittu. Mitä vittu on? Mä räiskin sitä ja kun tulee. Okei. Olet suoraan, mutta... Tänne kommst du auf die Beine! We control all objectives. Wir verteidigen das Ziel bis zum letzten Mann! Feindlicher Panzer gesichtet! Ich hab den Feindlichen gehört! Tänne varmaan, mutta ihan saatanasti. Du bist verletzt! Vittu, mitä vittu mä... Hyppää alas! Joo, niin mä puolisin taakse. Snipu. Ihan vitun kaukaa. Kiva. Aivan kuolin kokonaan, okei. Okay. Se sai jonkun vitun pentakilli. Pentakilli. Elossa, mau. Joo, mä oon tekeäkin täällä. Joo, tää on hyvä paikka. Mäkin jäin tässä henki on nyt tänne sisälle ja... Mestas vittu Jonin tonne ylös portaisiin. Mut Joni... kertomaan. Vittu, Joni makaa huoleen täällä. Mitä tää on oma medikki? Miks mä juosta yhtään nopeampaa sun luokse? Nää. Mulla on ruma pinkki kamon, ei kannata. Ja sitten saa Joni kuot hereille. You woke up. Now you pinkki. Okay. Nyt tulee pommitus. Aa, tajettis henki siitä.
Tää oli hauskaa. Tää on tosi, tää oli paras ikinä. Best. Mut mä kyllä sain ihan best helvetisti tappoja tolla aseella. Pitäisikö sitä lopettaa? Joo. Kai sitä vaan pakko sitten. Jep, ihan pakko. Wow, Tommi vaan pyörittää mainoksia. Zorro, ai niinku tää oli meidän joukkueessa. Ihan tylsää. No ketä siellä highlightista olisi? Tonni tietenkin sen resupplysien kanssa. Oli kans vastajoukkue. Oli aikanaan viskuukkeena.